traumat jäi. Hello kaikki! Mä heräsin tänään jo vähän aikaisemmin laittautumaan ja syömään aamupalaa, koska tänään on edessä litsipäivää! Me siis ollaan mun pikkusisko ja pikkuveljen kanssa saatu nytten monta vuotta peräkkäin tällainen joululahja, että me päästään mun kummien luokse Helsinkiin muutamaksi päiväksi. Ja että tämä ollaan taas viimeiset puoli vuotta odotettu. Joten jee! Me tultiin tänne siis eilen ja itse asiassa mä ajoin meidät Mikkelistä Lahteen. Ja Lahdessa me käytiin jossain kauppakeskuksessa. Ja sitten me ajeltiin sieltä vielä Vantaan Ikeaan, jossa me syötiin. Ja sitten ajeltiin vielä tänne mun kummien luo. Ja nytten ollaan täällä. Mutta nyt mä nappaan teidät matkaan ja lähdetään yhdessä litsille! No niin, nytten on saavuttu Linnanmäelle. Mennään nyt ihan ekana Linnunrataan, koska sinne on yleensä niin kovat jonot, niin jos nyt aamusta ei ois, joten nytten mennään! Ja sitten seuraavaan laitteeseen. Yli 2. Ja me ollaan nyt käyty jo osassa laitteista, mutta vielä ei uskallettu mennä kaikista hurjimpiin. Mutta täällä on siis niin kuuma, että meillä oli pakko käydä äsken siinä ihme vesijutussa. Ja nyt varsinkin Evelinan selkä kastuu. Ihan kokonaan. Totta kai. Mitä haluat sanoa? En mitään. Jee. Yeah. Niin me nyt vähän niinku kastuttiin, mutta se on vaan hyvä. Nyt on sen verran kuva nälkä, että kävästä täällä syömässä. Ja sitten sen jälkeen... Pellentaloon. Pellentaloon ja kummitusjuna. Kyllä. Apua, me ollaan käyty kummitusjunassa viimeksi joskus... Pieninä. Ja se, meidän niin kuvat traumat meillä on uskallettu mennä, joten... Tästä tulee hirveetä, mutta nytten mennään! Okei, ensin helpompi, eli kammokujalle, mutta apua! Ei teme teko! Mä säikäin! Hei, toi se nointeko kääntyy, toi on kauheeta. Hei mun, tää kyllä loistaa. Annina melkein 18 V.
Linnanmäellä. Me selvittiin siinä. No niin, ja sitten kummitusjuna heti perään. Yes. Apua! Ei löydy. Okei, ei paha, ei tää paha, ei paha, ei paha. Tästä. Ei enää ikinä. Tämä on ihana laite, mä rakastan tätä. Nytten mä otettiin lähteä testaamaan Taika, koska se on meidän lemppari. Kerro tuolla kommenteissa, että mikä on sun lempparilaite täällä Lintsillä. Monta tuntia? Kohta 9. Mitä? Ja vielä on monta edessä. Onks ollut kivaa? On ollut. On ollut. Me tässä vielä vähän pidetään taukoa ja sitten lähdetään vielä vikoihin laitteisiin. Rankka, mutta superkiva lintsipäivä. Mun lempparilaite oli Taika, ehdottomasti. Mitkä oli teidän? Taika. Enterprise tai puuvuoristorata. Puuvuoristorata. Kerro sä, että oot sä vielä käynyt missään huvipuistossa tänä kesänä ja mikä on sun lemppari huvipuisto? Nyt me mennään vielä meidän kummien kotiin ja sitten varmaan pelaillaan vielä jotain ja sitten käydään nukkumaan. Muistakaa laittaa mun kanava tilaukseen. Ja kiitos sulle, kun katsoit tämän videon. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka! Rakattaa, kun kamera käden se täällä. Kun on paparazzi.